No ei ehkä tällä kaudella, mutta viime kaudella Marko Anttila oli strutsi. Marko on lempinimi on Stretsi ja yksi valmentajista kuuli, että se on strutsi. Mika in a penalty kill meeting referred to me as George. So that's stuck pretty well the last couple of weeks. I understand the GEO component of the name. So he gave another excuse, so it stuck though, and it's kind of funny. I have a JK. I think Brian came up with that one. So I like it. Pekka Jorman Kallo on ainakin se Ovechkin lempinimi, kun se vaihtoi Ovechkin lavoja. Se on niin taitava pelata. No siis sehän ei pidä paikkaansa yhtään sellainen. Tuo oli taas niitä Jesse yksi väsyneimmistä jutuista. Se itse kutsuu mua Ovechkiniksi. En mä itse kutsu itteni Ovechkiniksi. One for mine this year, it's something I've never had before, is Cali. Not used to that, but I kind of like it, and that seems to have caught on too, so that might be my new nickname going forward. Mannisen mä tunsin Manena ensin, mutta ilmeisesti täällähän on Mamba ollut sitten, että en tiedä mistä se lempinimi tulee, jokainen saa itse päätä. Kyllä ihan eka kertaa itse kuulin nyt tällä kaudella tosta Mamba-lempinimestä, että ihan Mane on, että Mamba on ihan toinen henkilö. Joo, vi har en The Trickster kallas han. Niklas Jensen. Han kan berätta om bara om sig själv i livet och så är han otroligt bra på att krydda. Han förmåga att lura folk med sina historier som man inte alltid vet om de är sanna eller inte. Därav Trickster. We have the Lee brothers now, the two Swedish guys, Vicky and Johnny. I don't know, I think coach gave Vicky, he called them Lee one day. Don't understand it, don't get it. But they're now the Lee brothers, and Vicky Lee and Johnny Lee are, you know, the Lee brothers from Sweden. Se on joku ruotsalaisten Lee-homma, en tiedä. Hauska tai en tiedä, mutta... John Norman gets a new one every week. Johnny backhand, Johnny high tip, Johnny backcheck, Johnny backslide. Paycheck, forecheck, backdoor. Johnny shooter, Johnny passer, Johnny dancer. Joka pelistä tuntuu tulevan jonkun näköinen uusi erikoisuus, että katsotaan mitä kauden jälkeen kaverilla on pankissa. Sako väl Johnny turnover också, det är nya smekta vad jag gör där ute.